Hallituksen tavoitteet ovat 1% loisivan pörssikeinottelijan veroparatiisipakolaisen tavoitteita. Hallitukset ovat jo 30 vuotta harjoittaneet rakennemuutosta ja syrjäyttäneet jo 1 000 000 kansalaista. Hallituksen valehtelu kestävyysvajeesta perustuu tietoiseen virheelliseen matematiikkaan. Hallitus tarkoittaa budjettikurilla sitä, että niillä, joilla on vähän, otetaan sekin pois ja annetaan se niille, joilla paljon on. Hallituksen ruikutus valtion velasta on tekopyhää kaksinaamaista jeesustelua. Kaikki veroparatiisien rahan pesijät ja tyhjästä rahaa luovat banksterit kiittelevät hallitusta voidessaan lainata sille rahaa. Helsingin kaupungilla mietitään näitä yhtiöittämisasioita ja Valmi on erityisesti agendalla. Ja on ihan niin kuin päätöksentekijöiden käsissä, se lokakuussa tulee päätös, tai tehdään päätös lopullisesti. Syyskuun 24. Kun tehdään päätöstä Palmin tulevaisuudesta siitä, että osakeyhtiöitetään osia näistä Palmian palveluista, niin Palmia ei pidä yhtiöittää, se ei ole kilpailuneutraliteetin lain mukaisesti pakko. Ja kyllä kaupungilla pitää olla strategisesti tärkeitä asioita omassa hoidossa, kuten siivous, turvallisuuspalvelut ja kouluruokailu on tärkeä asia, mikä käsityksen mukaan pysyy liikelaitoksena, mutta että kaikkea pitää yhtiöittää. Kaupungin pitää huoli siitä, että siinä on sellaista osaamista, mitä myös kilpailun markkinoilla on. Oma tuotanto on halvinta, se on todettu moneen kertaan. Kunnat ovat ottaneet yksityisiä palveluja omaksi tuotannokseen ja tässä me yritetään tuoda esiin se, että ei tehdä sitä virhettä, että viedään markkinoille palveluja ja sen jälkeen joudutaan ottaa takaisin, kun ne tulee liian kalliiksi. Myös erittäin tärkeä asia on se, että tämmöisellä yhtiöittämisellä ei pidä leikata työntekijöiden pieniä palkkoja. Tässä ollaan menossa TESin sopimusshoppailulla, halutaan halvempia työehtosopimuksia, ainakin siltä se nyt näyttää. Ja se on todella rajua, että pienpalkkaisten palkkoja pudotetaan entisestään niin, että kaupungit pystyy sitten muka säästämään. Mutta että yhteiskuntahan sitten maksaa sen laskun näille pienpalkkaisille työntekijöille. Nytkin hallitus leikkaa kuntien valtion osuuksista valtion velkojen korkojen verran. Ajaa siis kunnat lainaamaan noilta samoilta rosvoilta nuo samat korkorahat ja maksamaan niistä taas uudelleen korkoa. Ja sitten kun kunnat maksavat korot ja pääoman, kunnat tulevat lahjoittaneeksi noille huijareille puhdasta rahaa. On jotain aivan anteeksi antamatonta typeryyttä hallitukselta. Toteuttaa jästipäisesti tällaista Suomen kansalaiselta varastamista. Kyllähän kuntatalous on koko aika ollut hallituksen peukalon alla ja on ikävästi unohdettu se, että mitä varten kunnat on olemassa. Ne on pitämässä huolen siitä, että kaikilla kansalaisilla, kuntalaisilla on yhdenvertaiset mahdollisuudet palveluihin. Ja se, että leikataan valtionosuuksia ja kuntien taloutta laitetaan tiukemmalle, tarkoittaa käytännössä sitä, että palvelut heikkenee ja voidaan kysyä, että onko tämä perustuslaillisesti iso ongelma. Onko kaikilla perusturvaa enää saatavissa yhdenvertaisesti koko maassa, niin kuin kaikille se lainsäädännöllisesti on taattu. Ja tietysti ollaan sitä mieltä, että kuntien taloutta ei pidä enää yhtään leikata, vaan pitää huoli siitä, että ne palvelut, jotka on luvattu, niin ne myös tehdään ja pidetään huoli kaikista kansalaisista.